täällä yksinkertaisesti siksi, että meitä hävettää. Me olemme täällä tänään vaatimassa kehyleikkausten perumista. Hirvittävä jallitus ja kehyraa hallitus! Meitä hävettää antaa sellainen kuva Suomesta, joka ei ole avoin, solidaarinen eikä pidä lupauksistaan kiinni. Ei köyhi miltä! Ei köyhi miltä! Me uskotaan, että oikea asia on se, että on maailma, jossa kukaan ei näe nälkää, jossa kaikki pääsee kouluun, jossa ilmastonmuutos pysäytetään ja jossa kaikilla on demokraattiset oikeudet elää ja vaikuttaa omaan yhteiskuntaansa. Tämä ja näytä.